Otta. Hyvä. Hyvä. Oikea. Hyvä. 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 Yes. Hyvä. Hyvä. Eteen. Hyvä. Eteen. Vasen. Hyvä. Yes. Hyvä. Vasen. Vasen. Hyvä. Yes. Hyvä. Hyvä. Yes. Hyvä. Hyvä. Yes. Hyvä. Hyvä. Hienosti. Hyvä. Yes. Hyvä, mennä vaan. Hienosti. No niin. Hyvä. Toivottavasti mä laiton päälle sen kratteri. Welho, hyvä Daisy. En, hyvä. Yes. Hyvä. Puh. Hyvä Daisy. Hyvä. Yes. Hyvä, mennä vaan. Hyvä Welho! Päästäänköhän me täältä mene. Oikea! Hyvä! Hop! Hyvä! Seis!